Marttyyrien äänen uutiset. Toukokuussa Manipurin osavaltiossa Koillis-Intiassa puhkesi väkivaltaisuuksia kristittyjä kuki-heimolaisia kohtaan. Kukit ovat osavaltiossa vähemmistönä ja hindulaiset meiteit muodostavat väestön valtaosan. Kun Manipurin pääministeriksi valittiin hindulainen Biren Singh meitei-heimosta, alkoivat väkivaltaisuudet kristittyjä kohtaan lisääntyä. Yhteistyökumppanimme on parhaillaan Manipurissa ja raportoi sieltä, että 10 000 kristittyjen kotia ja 450 kirkkoa on poltettu. Satoja ovat jääneet orvoiksi. Kristittyjä on paennut metsiin ja osa on päässyt avustusleireille. Heidän joukossaan on raskaana olevia naisia ja vastasyntyneitä. Kun järkyttävät videot Manipurin kristittyjen häpäisemisestä ja kiduttamisesta alkoivat levitä internetissä, vasta sen jälkeen Intian pääministeri Narendra Modi tuomitsi tapahtumat. Väkivaltaisuudet olivat siihen mennessä kestäneet jo kuukausia. Marttyyrien ääni on toimittanut kesän aikana hätäapua Manipurin kristittyjen auttamiseksi. Tilanne on yhteistyökumppanimme mukaan edelleen katastrofaalinen. Hän pyytää rukoilemaan kodittomien ja kaikkensa menettäneiden kristittyjen puolesta.